Niin kuin seppelepäinen, vain nuori morsian on. Kukki, pihla ja huntu tuo alla auringon. Kotihoito-ulpukka. Myötätuntoisen ja kiireettömän hoivan tarina. Ulpukkaa esiintyy napapiirin pohjoispuolella ja se tunnetaan erityisesti ikäihmisten parissa ystävällisenä ja auttavaisena kotihoidon tarjoajana. Ulpukan tunnistaa sen positiivisuudesta ja iloisesta asenteesta, vaikuttaen positiivisesti myös ikäihmisten mielialaan ja toimintakykyyn. Ulpukka herää kukkaan kiireettömässä ympäristössä. Ulpukan juuret ovat syvällä ikäihmisten arvostuksessa sekä hyvän ja rauhallisen tunnelman luomisessa. Tulevaisuudessa ulpukan soisi leviävän laajemmalle, jotta kaikilla olisi mahdollisuus omaan ulpukkaan vanhuuden päivien tai muun elämänvaiheen varalle. Yhdessä nauraminen ja toisten tukeminen on tärkeä ravinto ja auringonvalo ulpukan hyvinvoinnin takana. Yksinäisyyden tunne kertoo yhteenkuuluvuuden tarpeesta. Yksinäinen ei ole tullut nähdyksi tai kuulluksi kaipaamallaan tavalla. Yksinäisyyden kokemus aiheuttaa kipua ja voi aiheuttaa suurta kärsimystä ihmiselle. Kotihoito-ulpukka tarjoaa palveluita, joilla ehkäistään ja helpotetaan yksinäisyyttä. Ulpukan tärkein tehtävä yhteiskunnassa ja asiakkaidemme arjessa on edistää terveyttä ja hyvinvointia. Asiakkaamme kutsuvat meitä työntekijöitä ystävikseen ja se on meille tärkeä sydämen asia. Haluamme kohdata ystävämme aidolla ja elämänmyönteisellä tavalla. Tavalla, joka antaa hyvän mielen ja kauniita lämminhenkisiä kokemuksia. Tulemme asiakkaan luokse aina ajan kanssa. Laitamme takkimme naulakkoon, kahvittelemme, nauramme ja puuhaamme yhdessä asiakkaan kanssa hänen toiveidensa mukaisesti. Kohtaamme asiakkaamme aidosti omana itsenämme, pulpukoiden persoonallisella otteella. Uskomme lämmön ja välittämisen voimaan. Työntekijöidemme keskinäinen myötätunto myös toisiaan kohtaan heijastuu suoraan asiakkaiden kokemuksiin. Pulpukat auttavat ja tukevat toisiaan parhaan kykynsä mukaan. Pulpukoilla on luovat aivot ja nauru herkässä. Asiakaskohtaamisissa kummatkin ovat kultaa. Koko olemassaolomme tarkoitus on terveyden edistäminen. Yksilöllinen ja laadukas palvelu tarkoittaa meille kaikkea hyvää ja kaunista, mitä voimme tarjota asiakkaillemme, työntekijöillemme ja koko yhteiskunnalle. Aitoja ja kiireettömiä kotihoidon palveluita kehittämällä uskomme muuttavamme maailmaa elämänmyönteisempään suuntaan. Pulpukat ovat persoonaltaan ja taidoiltaan erilaisia, mutta kaikille on yhteistä heidän ammattimaisuutensa, auttavaisuutensa ja joustavuutensa. Ammatillisella osaamisellaan ja läsnäolollaan he luovat toivoa, rauhaa ja lohtua asiakkailleen. Pulpukka arvostaa asiakkaidensa kotia ja vie sinne mukanaan iloa ja lämpöä. Pulpukka kohtaa ihmiset aidosti ja on läsnä, kuuntelee surut ja ilot. Pulpukan erityistaito on halaaminen. Kyllä jäi taas niin lämmittämään mieltä tämä ulpukan käynti. Sen avulla jaksan taas tämän yhden yksinäisen illan. Ulpukka tuo minun päiviini uutta, mutta sellaista vanhastaan jo tuttua ja tärkeää tekemistä. Odotan niin jo seuraavaa vierailua. Heillä on aina aikaa kohdata ihminen, jolle olen aidosti sen hetken tärkein, oikein niin kuin sydämen asia. Ulpukan kanssa koen näitä lempiasioitani uudelleen. Ollaan ulkoiltu enemmän kuin aikoihin, valmistettu yhdessä näitä lempiruokiani ja ratkottu ristikoita. Olen ihan oppinut ne uudelleen. On niin kuin valot laitettaisiin päälle, kun se oma hoitaja tulee kotiini.
Olen saanut niin paljon iloa elämään. Olen saanut Ulpukasta ystävän. Ulpukan timanttisen tiimin supervoima on ilo ja elämänmyönteisyys. Meillä nauru raikaa. Työntekijöiden välinen myötätunto, armollisuus ja toisten auttaminen heijastuu suoraan asiakkaiden kokemuksiin. Myötätuntoinen työyhteisö luo turvallisuuden tunnetta työntekijöille ja asiakkaille. Pulpukat tekevät työtä suurella sydämellä. Kukki, pihlaaja, huntu, tuo alla auringon. Niin kuin säppäläpäinen, vain nuorin morsian on. Kukki, pihlaaja, huntu, tuo alla